Moi, minun nimini on Hanxi. Minä olen 9-vuotias ja minun soitin on pieno. Minä tykkään musiikista ja minä kuuntelen tosi paljon musiikkia. Siksi minun mielestä, jos mä pystyisin soittamaan musiikkia, mitä minä kuuntelen, se olisi tosi hauskaa ja hienoa. Minä ajattelin, jos minä menisin teidän kouluun, niin minun pieno voisi olla parempi. Minun elämän joka päivä on tosi paljon musiikkia. Ja kun minä olen iloinen, mä kuuntelen nopeampaa musiikkia. Kun minä olen vähän surullinen, niin minä kuuntelen hitaampaa musiikkia. Ja jos ei olisi musiikkia, mun mielestä se olisi vähäsen outoa. Minä tykkään musiikista. Minulla kans on sulkapalloa, lumilautailua ja kuvista. Xiao Xing Xing. Missä?